kirjaimen oma näppä. Tänään me menemme potkulauta uimaan. Tämä on huuva paikka. Huuva paikka potkulauta uintiin. No niin. Sopä. Joo, kuva ja tuu tähän. Joo. Kato nyt. Ajan tästä. Hyppään tonne. Vittu. Joo vittu ei ainakaan lagannut äsken, kato. No niin se lagaa tolla. Pisukin. Kato. Mene tonne reunaan. Mene tonne reunaan. Turvaviritys. Turvaviritys. Olisiko Nosepelun droppi? Ei, se on nössö, varata. Eihän vittu. Mä vittu tapan. Kato. Turvaviritään. Noniin tuu. Iso kättä Jirille. No niin. Sieltä tulee. Noniin vedä. Ei vittu. Isiria. Mä teen kiva. Nostakaa lauta. Vittu. Ei jumalauta. Jirille tässä. Vittu tää on kiva, mä uppaan tonne. Sieltä tuli paljon vettä äsken ässäistä. Ok, no niin, Sami, vedä säkin. Mä haluan vedä kolmoset. Ok. Tää kuvaa Jiri putkeen. Ei käykään se. Jos se vaan se vaan sen uppoaminen se pahin. Laakerittainen. Piste baarsi. Eiku Pippi. Niin vedä. Invardi. Voit vetää frontteri. Kolmosta. Asta. Vittu lähtee liukku. Suut jossain tuolla. Sieltä se tulee. No niin, Jiri, fronttari. Frontti! No niin, vedä. Onko nyt lähtee? Joo, frontti. Eli nyt lähtee. Älä vittu kuset. No ihan sama. Vittu mä pääsen edes jotenkin päälle varmaan. Ui vittu. Kuva hyvin. Tää olis skuutteri. Mennään, pitää kuumatella vähän. Olisiko päästä? Ei saa pokkia mongoa. No mongo. No niin. Niin, kuolee. Jiri, vedä toi päälle. Otetaan Sami, ota kuva siitä. Venä, mä otan kuvan, kun sä vedät sen frontin. Saako mut tolle, voi pystyä ottaa? Ei niin, mä otan kännykän. Kyllä himat avata ja